Ja me ollaan saatu heräämään vieraita. Haloo Helsingistä, Elli ja Jere, hyvää huomenta. Huomenta. Mitäpä kuuluu? Kiitos, oikein hyvä. Vähän syksyinen ilma, mutta muuta ihan hyvä. Siinä se. Mitä oliko kesällä, kerkisittekö yhtään lomailla missään? No meillä oli joka viikonloppu kyllä oli keikkaa. Mm-hmm. Mut kyllä viikot siis, no sä kävit nopee Epsaniassa. Joo, muutaman päivän olemassa, mutta ei sitä oikein muuten. Sitten viikolla yritettiin väsää uutta matskua ja näin poispäin. Ei kyllä hirveästi ole kerennyt lomaille, mutta ei auta valittaa. Kiirettä pitänyt. Joo, kyllä. No mitä nyt syksy tulla tupsahtaa, niin muistan me nähtiin Emma Kaalas viimeksi. Ja Elli oli hirveän innoissa siellä tattirisottokeitosta. Niin pitääkö syksyllä lähteä mettään, kenties siennestämään tai mitään muuta? Että onko tällaisia harrastuksia vai meneekö ihan keikkaille siellä levyä kenties? Ilomielin lähtisin sienimettelle, jos ehtis vaan. Kyllä siis joo. Mä kesällä kävin pari päivää maalla ja tekisin mielelläni uudestaan sen. Joo, lähetäänkö sienimetsään? Lähetään vaan. Lähetään sitä ennen keikkaille. Joo, okay, ensin keikat, sitten sienet. No, tämä kesä ehkä teille tietyllä tapaa on ollut erilainen kuin männä kesä, tai ainakin keikkakalenteri näyttää pursuava ehkä vähän eri tapaa kuin männä kesinä, niin miten te olette sitten näin niin kuin ihmisinä sopeutuneet siihen, että radalla ollaan? En mä tiedä. Nuoriahan me vielä ollaan, niin kai tässä jaksaa. Unirytmit välillä vähän sekaisin, mutta ihan hyviä. Tosiaan ei auta valittaa, että ollaan nyt kuitenkin 4 vuotta väännetty aika aktiivisesti, niin nyt alkaa niin kuin hommat luistaa ja tosiaan maailman toisella puolella oli ihan huikea juttu, että se saavutti tollaisen suosion, niin ei kyllä auta valittaa. Mitäs Elli, minkälainen tämä kesä on ollut, kun kiirettä on pitänyt, niin ootko joutunut puntaroimaan elämän asioita toisella tapaa, muuttamaan jotain? Ei, siis itsestään pitää huolta, sen olen oppinut näinä vuosina, mutta ei siis tosi kiva. Jotenkin on myöskin tullut semmoinen, tai sitä aina odotetaan, että joka viikonloppu pääsee keikalle. Tai totta kai, se on kivaa. Tosi onnellinen saa olla ja kiitollinen. Ja niin kuin Jere sanoi, niin tehän ette ole mikään tällainen tuore tapaus. Tuo maailman toisella puolella on niin kuin tuonut teidät sitten aika monelle uutena bändinä esille, mutta vuosia takana. Työ alkaa kantamaan hedelmää. Kyllä, ja se on tosi mukava nähdä. Ja just se, että maailman toisella puolenkin, niin se toi niin kuin tosi paljon uutta kuulijakuntaa, että vähän vanhempaa porukkaa ja muutenkin uutta porukkaa. Että se oli kyllä tosinasta nähdä. Uusi video, se on tehty Kuule minua -kappaleesta ja kohta nähdään ja kuullaan toi tekeille. Minkälaisia tämmöisiä saatesanoja tälle videolle? Olipa saatesanat, ne on aika osuvasti sanottu tähän väliin. Joo, ei. Astetta tummempi rakkaustarina. Mm-hmm. Haluttiin tehdä vähän niin kuin, kun tuo on kuitenkin suht perus parisuhdeteksti, niin haluttiin tehdä vähän sellainen erilainen menetys. Onko sitä, jäikö tästä videosta mitään erikoista mieleen niin kuin kuvauksista, että sattuko siellä mitään? Mä katsoin, että siinä on aika hieno tällainen vanha Amerikan auto ja sen ajaminen, niin tuottiko se mitään haasteita tai jännittikö ylipäätään se, että mä ajan nyt tässä silleen jonkun henki elämän työllä ja jos mä tämän ajan jonkun pöpelikköön, niin tuli kalliiksi, niin oliko mitään tällaista? No pikkasen jännitti, mutta kyllä mä sitten luotin siihen, että kun ne uskalsi mut laittaa siihen niinkään, ne sitten luotti muhun ja se oli yllättävän hauskaa. Niin sitä ei vedetty minkään rekalavalla? ei ollut traileri alla, se oli tosi kivaa. Se oli hauska kokemus. Kaikki jätkät oltiin katkerina, kun ei itse saanut ajaa. Niin mä huomasin se hyvä, ettei näy siellä. Elli ajeleskeli vai me oltiin sille, että no niin justiinsa. Kiva olisi päästä vähän kokeilemaan. Niin.